Se on morjes taas. Nyt mä vasta hommaa aloin. Tää mitä ihme hommaa vaan. Tuon tulostimen mustekasetin täyttöä. Niin näillä täyttösarjoilla. Finningiltä. Tällä kasetti. Nää on helvetin kalliit ostaa. Nää täyttösarjat, missä on tällaisia pakkauksissa. Sitten sieltä saa mustaa kaupan päälle. Siellä on puhittu. Kirjoituspään puhistusaine. Ja nyt mulla puuttuu enää tämä väri, eli magneetta tonne. Mä laitoin jo tohon, eli sijoitin tänne. Missä se on? Mä liimasin sen. Ton tarran pois näiden reikien päältä. Tähän malliin, kun ei pidä poratakaan. Tää tuli mukana tällä poranteräjä, tällaisia tulppia, pieniä kivoja. Nyt ei tarvi muuta kuin enää vetää tänne. Tätä punaväriä. Tai siis, eihän näitä yleensä paljon meekään juuri mitään. Näitä sovikkaan näihin kasetteihin. En mä oikein tiedä, mitä näitä pitäisi, mutta... Tolleen mä sitten sinne nykäsen. Sitten mä huuhtelin vedellä aina sen jälkeen, kun mä olin ottanut. Sitten mä painan tosta reiästä. Tosta. Siellä on sellainen sieni, tuntuu. Se vähän vastustaa. Työntää vähän matkaa, vedään pikkusen takaisin, painetaan vähän enemmän takaisin, kamaa menee, sit pitää painaa vaikka hiljaa, että se kerkee imeytyä. Oho, nyt se tuli jo yli, sit pitäisi vetää vähän takasta kuulemma. Näihin värikasetteihin ei paljon meekään, mutta mustaan kai menee, siinä lukee, että se 19 millilitraa. Sitten vähän rätillä puhtaaks. Ja sitten tota noin paperin päällä vähän sotkusta, nää voi laittaa takaisin. Nää musteet. Mä en tiedä, miksi tää on magnektaa. Punainen musti lukeehan siellä, mutta tuolla ohjeessakin lukee. Näiden sivuilla on ohjeet, mutta tää tuntuu jotenkin hauska. Mulle tuli kyllä vähän liikaa näitä musteita, tuli meinaa tuplaten tilattua. Tai sitten olet taas kännissä. Hyvin siellä laittaa sähköpostia sinne. Tähän mä tekisin. Tää korjaa munkin mustepatruunoita. Näillähän täyttää helvetin monta kertaa. Sitten tämä pitäisi sulkea tiiviisti, ei enää mihinkään tätä vuoda. Eli me laitamme tuon takaisin saman tarran siihen päälle. Niin, siinä käskettiin, ei siinä muuta. Sitten pitää tästä mustasta repittää pois. Turhan mun sitten näyttää. Mä menen huuhtelemaan tämän. Otan tuolta toisen paketin, missä on mustaa. Sieltä tuli ilmanen näyte. Mun on kaksi pakettia näitä värillisiä juttuja. Näillähän täyttää helvetin monta kertaa ja mustaa tuli. Niitä on, tuliko nyt 5 tällaista purkillista. Ja näitä on nyt sitten 2 sarjaa, eli 2 jokaista. Ja sitten tämä puhdistusaine tuonne päähän. Mitähän se muuta täytyy maistaa? Jotain vittuhyyslakapoistoaineen tapasta tai jotain. Mutta mä laitan tuohon tarran. Tällainen juttu oli tänään. Jotain vaihteeksi muutakin. Vittu, ja toi oli tietysti jees. Hyvä juttu. Se on moro.